on mulla ollut monta vuotta yhdessä. Perustelikan bokserista, eli on niinku päiväys vuosia kuukausi. Nyt kun mä katsoin, niin ne on joku 28 pinnaa muuttunut yhdessä muuta. Okei. Taking fire. Good effect. Keep your senses sharp. An enemy team is tracking you. That's not going on a team. Enemy UAV active. Could someone please get that? Ox. Troops in contact. Oi joo, mut snapautettiin sieltä. Vaihti. Okay. Yks downi. Cosplay. Allied precision airstrike incoming. Be aware. Mulla ei oo armori enää. Kuolen. Troops in contact. Five remain. Stay gas moving in. Let's go. Safe zone is a long way from here. You outmaneuvered the enemy. Clever sneaks. Vasemmalta mun mielestä. Noin. Easy peasy, lemon squeezy. Ei toki mun ansiosta. Yippee. Play again.